Haluaisitko, että se perustetaan kansallispuisto? No kuulostaa hienolta. Miksi? No kaikki tuollaiseen luonnonsuojeluun ja luontoon liittyvät asiat niin kuulostaa aina hyvältä. Joo, kiitoksia. Kiitos. Sangioilla on ollut kaupunkiomistamia metsiä ja sinne on tehty aloite perustaa kansallispuisto. Mitä tykkäät ajatuksesta? Joo, mä oon jossain siellä päin, muista mikä sen polun nimi on. Mä oon siellä jossain käynyt kävelemässä, se on varmaan sitä samaa aluetta. Joo, mitä se tuntuu? Se olisi tosi kiva. Se on jos siellä olisi kansallispuisto. Joo, kyllä. Joo. Hienoa. Niin haluaisitteko, että Sangioille perustetaan kansallispuisto? No ehdottomasti. Molemmat? Kyllä. Mitä etuja siitä olisi? No olisi se mukava, että olisi just joku semmoinen kohde, mihin ihmiset sitten tietäisi mennä justiin. Ja säilytetään se olotila, mitä siellä on semmoisella. Joo. Entäs sulla? Tuleeko sulla niin. Joo, sama mieli justiinsa, että mikä se mukavampi sinne mennä sitten, jos ajattelee, että kansallispuisto, että se on niin kuin luonnontilassa, niin että sinne sitten mennä käymään, niin se on niin kuin... Hienoa. Kyllä. Hyvää päivänjatkoa. Hei, haluatko, että Sangiolle perustetaan kansallispuisto? Kyllä. Mitä hyötyjä siitä olisi? No se, että se olisi tässä Oulun lähellä. Siitähän olisi valtavasti hyötyä esimerkiksi, jos mä ajattelen, että mä oon opettajana, niin miten sinne voisi viedä jatkossa oppilaita ja muuta katsoa ja seuraa luontoa ja kaikkea tällaista. Kuinka te näette asiaa? Kannattaisiko sinne perustaa? Haluaisitko, että sinne perustetaan kansallispuisto? No mikä ettei. Miksei? Sehän olisi suojelussa silloin. Miksi? Silloin pysy niinku Se oli hyvä minusta, suojeluksessa, että sinne ei rakenneta eikä tehdä mitään kesämökkää eikä juttuja eikä tämmöisiä, niin ei mene niinku yksityisille. Että joo. Mun mielestä se on Ihan eläintenkin puolesta. Haluaisitko, että sinne perustetaan kansallispuisto? Kyllä, Miksi? koska se on vanhaa Oulua, joka on säilynyt semmoisenaan, ja siinä on mahtava käydä retkeilemässä ja vielä lapsia Oulussa. Joo, kiitos. Haluaisitko, että Ouluun perustetaan kansallispuisto sinne Sangioille? Kyllä, mikä ettei. Mitä etuja siitä olisi? No olisihan se ihana virkistysalue. Niin, hienoa. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Kiitos. Ei siinä ajatuksena hirveän huonolta kuulosta. Joo, mitä etuja siitä olisi? Lähinnä mulla nyt Sangiosta tulee mieleen, että se liikuntapaikkana on silleen, mutta jos se ympäristö siinä nyt niin suojellaan näin, niin näkisin siinä sitten niin vähän laajempaa virkistysmahdollisuutta. Kansallispuisto Sangioille!